Homma on jo hoidettu, joten se on nyt sitten ratkaisevassa roolissa. 920 metriä on Ghanan radalla mittaa. Ja niin kuin tuolla aiemmista kuvistakin on nähty, suomalainen rallycross elää tällä hetkellä hyvää aikaa. Yleisöä paikalla 1000 määrin Ghanan radalla ja itse asiassa ollut koko kauden todella hyvin yleisöä paikalla. Kertoo rallycrossin suosiosta ja mikä ettei. Loistavia viikonloppujahan nämä ovat. Klemola, Rakkolainen, Ylitalo, mutta nyt odotetaan vain sitä hetkeä, kun Jussi Klemola lähtee tuonne lisälenkille. Mitä siinä tapahtuu, se jää viimeisen kierroksen varaan. Tyhjä rata kuitenkin edessä. Mukava olisi kausi päättää mestarina tietysti voittoon, varsinkin kun vähän tahmeasti päivä on kulkenut ja B-finaalin kautta on jouduttu vauhtia hakemaan. Mutta sen tietää myöskin Tomi Rakkolainen Volvo-moottorisella Ford Fiestallaan ja sitten nyt ratkaistaan tämä peli. Aivan hetkisen kuluttua Henkka Haapamäki vetää siellä hampaa tirvessä, mutta mihin se tänään riittää, se ei ainakaan vielä riitä edes Jesse Ylitalolle. Sitten tulee Klemola lisälenkille ja nyt se ratkeaa. Sitten Rakkolainen on hyvin siellä sisäpuolella, kuittaa itsensä kärkeen ja on viittavaille, ettei Jesse Ylitalokin pääse siitä tuikkaamaan ohi. Klemola kuitenkin pitää tuon kakkospaikan, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle. Ylitalolle se ei kuitenkaan kelpaa tuo kolmostila, hän vähän puskee sinne Klemolan takakulmaan. Ei kuitenkaan auta mikään ja Haapamäkikin pääsee nousemaan tähän ryppääseen mukaan, mutta ratkaisun hetket alkavat olla käsillä. Nyt pitää sitten jotain pikkuhiljaa tehdä ja siihen ei ole enää aikaa, kun ruutulippu liehuu ja se liehuu Tomi Rakkolaiselle. Rakkolainen voittaa, Klemola 2 ja Jesse Ylitalo 3, mutta Suomen mestaruus loppupistetilanne näyttää kuitenkin tällaiselta.